Onko tavallinen M2 Competition sun mielestä liian hidas? No, ei se ole kyllä munkaan mielestä, mutta tämän auton omistaja oli eri mieltä. Vakionahan tää 3-litrainen Twin Turbo suora kuutonen puskee 370 heppaa, mutta tätä on niin sanotusti vähän, tai no ei niin vähäkään viritelty, Take 2 ja täys Akrapovikin putkisto, jolloin teho on penkitetty semmoset 557 heppaa. Ja äänet on rajut. Ulkoilta on ihan pirun makeen näköinen, värinä toimii Sunset Orange Metallic ja hiilikuituosat tässä ei ole mitään muovia, vaan ihan sitä aitoa hiilikuitua. Niitä löytyy edestä, sivuilta ja takaa. Sen lisäksi adaptiiviset LED-ajovalot, 19-tuumiset M-Performance vanteet, sisällä kuljettaja hemmottelee nahkasit ja sähkösäätöiset M-penkit muistilla, kattolukku, Pro Navi CarPlaylla, hiilikuitukoristetta, M-Sport ratti rattivaihteella, Harman Kardinin äänentoisto ja takapenkit, no ehkä sinne mahtuu joku. Ja hei, löytyy kans vanha kunnon käkkäri siihen oikeasti kovaan ajoon. Näiden lisäksi vielä Comfort Access ja peruutuskamera, mutta kysymys kuuluu, riittääkö tästä tehot?